on Ruomatsuolen tota, kertoja. Minusta on aika hieno homma se, että Valkeakoskella radioamatööritoiminta on jatkunut jo 70 vuotta. Mä oon ollut syntymätön lapsi vielä silloin, kun tämä kerho on perustettu, mutta ne on tota, jaksajia on yhäti. Mä toivon, että meillä olisi tulevaisuudessa vielä näitä nuoria saada tänne jollain keinolla. Mun mielestä niin kuin monet kerhot on onnistunut siinä, että ne on saanut niitä nuoria mukaan. Me ollaan aika pian semmoinen ukkoutuva kerho, mutta ne on tota, meillä on vielä toivoa täällä. Nuorempia. Arttu ja Artun kaverit. Ja ne on tota, kaikista suurimman kiitoksen mä haluan antaa niille, jotka on tätä kerhoa pitäneet pystyssä. Ja nimenomaan kun puhutaan, niin Arttuhan on ollut semmoinen kantava voima tässä kerhossa koko ajan, että jos jotain puuhaa tarvitsee tehdä, niin Arttu kyllä sen tekee. Mutta paljon onnea tälle kerholle. Nostetaan ja kilistetään. Kiitos. Valkeakoski on aina ollut semmoinen, miten nyt sanoisin, semmoinen niin kuin perushyvää työtä tekevä amatööripaikkakunta. Ja kun katsoo teidän historiikkia, mikä on yksi parhaista historiikkeista tässä maassa, ja nettisivua, niin sieltä löytyy paljon sellaisia hameja, jotka matkan varrella on ollut Valkeakosken kerhon mukana toiminnassa. Esimerkiksi Radiomatyylilehden nykyinen päätoimittaja Tomi Helpio, hänhän oli pitkään tällä Valkeakoskella. Valkeakoskella on semmoinen, niin kuin mä sanoin äsken, semmoinen perus turvallinen paikka olla radioamatööri. Ja niin kuin Petri sanoi, niin ainoa ongelma teillä on tällä hetkellä se, että ei ole koulutusta eikä ole kursseja. Mutta mä oon ymmärtänyt, että kun teillä on nyt 2 QTH kivelänkin vähän aikaa, niin varmaan tuota Teemu alkaa omassa kummassa pitämään kurssia ja näin poispäin. Eikö se Teemu niin ollutkin? Joo, niin se lupas. Niin, että saadaan uusia Arttuja. Mutta tota, Srallin puolesta onnittelut 70-vuotiselle 3AP:lle. Kiitos. Kiitos Jari. Muistatko sä, Petri, kun on pitänyt täällä sulle tutkintoa joku vuosi sitten? Erittäin. Kyllä. Ja mulla on vieläkin ainoastaan, me on tuossa Saravatin lähetin. Niin. Koska se pidetään seuraava tutkinto? Tällä on parempi. Eli hukas se, että me tehtiin joskus 90. Mä katon siihen katokseen, sillä puolella heti tulee vettä niskaan. 160 viritin täällä. Näköjään kestää. Sattuuko reikiä kohdattua? Sääsuojaus, kun epävakasta ilmaa on ollut. Välillä sataa, välillä ei, mutta... Tuosta... Oho, se menee... Voi rähmä. Kirppari tavaraa täällä sitten on peräkärry täynnä ja pöytä täynnä ja siellä on paljon muutakin sitten. CV-avaimiakin löytyy useita. Kerho vai? Hotei. Niin on niitä sitä jäämistöä vielä. Joo. Sen takia täällä on siitä aktivointikin. Mä nyt yrittää viritellä. Tähän tulee antenni haapelika. Ei oo palannut. Mä otan 80 jopa. Sfera-asetus on erikseen. Mehän voimme sitä kokeilla. Aha. Onko toi ratio ehjä? On kakkonen Otto, tästä X. Siellä on Juho, kuutonen Lauri Otto, oliko siellä Arto? Ai
aivan oikein, täällä sitä ollaan. No niin, 59 sinne radiolaan, totean 01 numerolla lähettiin. Voi kiitoksia, sä oot täällä 259 plus ja tuota niin. Odotappa nyt kun Liisakin tuosta vielä tulisi, mutta kun se lähti tuonne pihalle kippailemaan, mutta no. Se tulee jonkin ajan kuluttaa. Kiitoksia ja hei ja kuullaan. No kus, hello. No niin, näin teemme Artolta ja täällä on Maiksa. Matti on 3M, vähän väliin vielä hetken aikaa. No seuraava. Siellä oliko Juha on 3NH, vähäväkö siellä oli? 59002. Ei, nyt mä kuulin kyllä ihan omiani. Niin, Ilo-Heikki Faarao siellä oli. Kolmosista. 59002. Kelle se? No niin joo, mä en vaan kuullut, että se tuli mulle, oli niin kova pailappi muuten joo. 59 ja vähän plussienkin kerran tulee Kuorevedelle etäasemalle. Nimi oli tosiaan Juha. Kiitoksia ja lykkyä. Joo, hyvä. Kiitoksia. Ja sitten seuraava. No niin, tulihan se Liisa sieltä, että Lissu, että 59003. Joo, kiitoksia. 59 täältä myös ja 88. 73 ja 88 ja mennään voimakkain kyllä nyt tälle. Oho, ykkönen otta niillä. Näyttää olevan on, eikä ole. No niin, huomenta. Juu, tässä on pari kahveet juotu jo ja täällä Valkeakoskella, Kerhon leirillä. Oletko sä menossa vai oletko siellä? Kyllä mä eilen tulin jo tänne, että kyllä mä tässä vaunulla nyt noin ja täällä kiekulla huutele pitkän lankan antenni. Se oli TV-tä kanssa alku ja se oli tarkoitus juuri, että nähdään kuinka monta kaveri saadaan bändille. Kyllä kyllä, mutta toi oli ihan hyvä lukema, mutta se huippu menee yli 400. Se on kyllä aika helkkarimoinen luke. Mitä paikka Suomenta vaan yksi alteu. Ja huomenna sinne Raumalle. Siellä on herätty jo Raumalla. Ei, kato, mä puhun unissani. No totta kai, ei tullut otettua huomioon. Kiekko G90, se on nyt vähän halvempi siinä. Se tuli maksaa niin paljon se toinen. Niin. Tarvii säästää. Sähän ei maksanut mitään, kun sä olet STM:n pitäjä. Niin. Hirveä. 2007 poikki on. Eiks noin kone? On. Toi ja toinen kympi. Se rupee kestää jo tommonen virti. Samalla hetkellä. Joo. No sitten mä sain ton satasakarin. Siis mä oon sitä nyt 15 vuotta kytännyt. Ei vaan. Se on tiltattu tommoseen vakiovirta. 30 volttia. 16 ampeeri. Mikä bändi siellä?